kevytsarjan vapauttelukamppailussa Venäjän Fight Festival-veteraani, kokenut sampotaituri Vener Galiev saa vastaansa USA:n Team Questin Ryan Healin. Tämä Galiev on ihan mun yksi lemppareita, että huolimatta sampotaustasta pystykin on tosi vahvasti hallussa. Ja mä itse olen innolla odottanut tätä ottelua koko viikon. Erittäin mielenkiintoinen matsi tulossa. Kaksi kovaa kansainvälisen tason ottelijaa täällä Töölön kisahallissa. Ja statistiikka ottelusta. Tämän ottelun painorajaksi on sovittu 72 kiloa normaalin 70,3 kilon, eli 155 paunan sijaan. Galiev iältään jo 35-vuotias, Hiili vasta 27. Hiili peräti 11 senttiä pidempi kuin Galiev ja samoin 11 senttiä ulottuvampi venäläisvastustajansa. Painoltaan ottelijat melko saman painoisia. My name is Ryan Healy, fighting out of Team Quest in Portland, Oregon, USA. I'm fighting Vener Galiev from Russia. I'm ultra aggressive, use my boxing skill, keep everything right down the middle and then look for takedowns, put his ass on his back. Ja näin kehän saapuu USA ja Team Questin Ryan Healy. Hänellä ja 20 voittoa, 9 tappiota, yksi ratkaisematon ammattilaisen rekordissaan pituutta 185 senttimetriä ja painoa eilisellä vaalla tasan 72 kiloa. Ja hän tulee Portlandista, Oregonin osavaltiosta, Amerikan Yhdysvalloista. Привет, меня зовут Венер Галиев, я из России, приехал показать свое мастерство и думаю, бой будет очень интересный, так как соперник не из слабых. Стараюсь показать все, что могу, надеюсь, вам понравится. Hän saapuu Venäjän ja Rusfighters-tiimin Vener Galiev. 58 voittoa, 10 tappiota, pituutta 174 senttiä, painoa 71,9 kiloa. Ja Vener hän on Fight Festival-veteraani, kohtasi Fight Festival 27. Mikko Suvanon ja tämän ottelun Vener voitti pistein. Ja Vener tulee Ufan kaupungista, kaukaa Venäjältä. Ja näin kehätuomari Mikko Aaltonen komentaa ottelijat keskelle viime hetken sääntö muistuksia varten. Ja näin ottelijat ovat hanskat yhteen, astuvat taakse, ovat valmiina aloittamaan ottelun ensimmäisen erän. Ja näin ottelu käynnistyi. Pidempi oikealla otteleva Ryan Healy saa vastaansa vasemmalla ottelevaan Vener Galievin. Ja Galiev on näistä otteluista se, joka on hieman nähnyt enemmän aurinkoa ja Vener lähtee tuttuun tyyliin liikkumaan, tanssimaan pois alta ja Hiili pyrkii pitämään ottelun keskikehä itsellään. Siinä tuli jo heti paha tälli leukaan, mutta Galiev otti sen ihan kuin ei mitään ja hyvin liikkuu pois. Antaa ilmeisesti amerikkalaisen vähän päästellä höyryä ja lähtee sitten siitä rakentamaan. Ja tämä Galievhan tosiaan edellisen kerran, kun oli Fight Festivalissa ottelinen, niin näytti kyllä sellaista taitoa ja niin hienoa liikettä, että tämä on kyllä ihan ehdottomasti yksi mun lempiottelijoista. Ja hyvä lyönti, takimmaisen kerran lyönti vastaan sieltä, Hiili on aivan sekaisin matosta. Vener Galiev lyö vahvasti päältä ja tämä ottelu on ohi. Tämän ottelun voittaja ensimmäisessä erässä kehätuomarin keskeytyksellä. Vener Galiev, Rusfighters ja Venäjä. Todella mahtavaa työskentelyä. Kommentointikumppanini Jaakko Dalpakan lempariottelijat Vener Galiev, että tosi herkkää liikettä jaloilla ja hyvin ajoita toisen kärjen uppareja siitä. Todella hyvä jatko. Killer Instinct oli kohdallaan. Ihan mielettömän hienoa liikettä. Ja nyt katsotaan hidastuksia. Sieltä vaan alakoukku alas vientiin vastaan. Ja aivan mahtavasti jatketaan. Kyllä todella sähäkkää kehätyöskentelyä Vener Galievilta. Ja tämä ottelu ehti vanheta vain 49 sekuntia. Ja voittaja
teknisellä tyrmäyksellä, kehätovarin keskeytyksellä ensimmäisessä erässä. Venir Galiev, Rush Fighters, Venäjä. Ja tässä naama on kuin hangon keksi hänen managerillaan Aleksei Sernakovilla.